tähän tiistai-aamuun sulle ja kiva, kun tulit mukaan aamukahviseuraan. Sinua jo täällä odoteltiinkin. Ei muuta kuin chatti laulamaan moikkauksia ja terkkuja puolin toisin. Anne Rantala Ketä Akatemiasta on tänään vieraana, antamassa vinkkejä arkeen ja siten auttamassa markkinoinnin ammattilaisia. Lisäksi sun seurana on Marika Toren ja Emmi Paunonen markkinointikollektiivista tänä aamuna. Ja hengessä on mukana myös markkinointikollektiivin pääkumppani myynnin ja markkinoinnin ammattilaiset MMA. Heidän jäsenenä sä saat henkilökohtaista palkkaneuvontaa työsuhdejuristeilta omaan palkka-asiaasi. Ja terkkuina MMAn ammattilaiset on mukana ensi viikolla pidettävässä palkkaneuvotteluklinikassa. Laitan sulle kutsun siihen chattiin tämän tilaisuuden aikana. Nyt on tosi mielenkiintoinen aamu tulossa ja mä haluankin antaa tämän aamukahviseuran estraadin Emmille ja Annelle. Viekäs meidät aamun aiheeseen ja mä hyppään tuonne chatin puolelle. Mahtavaa, kiitos Marika ja oikein ihanaa tiistai-aamua kaikille minunkin puolesta ja lämpimästi tervetuloa Anne. Tosi kiva, kun saatiin sinut tänään meidän kanssa tämän tärkeän aiheen äärelle. Miten sulla on tämä aamu startannut? Kiitos, oli ihan superihanaa, että pääsi ja sai tulla. Aamu on startannut semmoisessa niin kuin hyvässä pienessä jännityksessä ja mä kuuntelin vähän affirmaatiolistaa tuolta, niin Robini soi ja hyvä fiilis. Ihana kuulla. Hyvä startti tähän aamuun. Ja tänään me saadaan tästä sinulta siis tämmöinen minivalmennus, missä sinä ohjaat meille ajatuspolkuharjoituksen. Ja me kun tätä sinun kanssa suunniteltiin, niin mietittiin silloin, että miten jokainen osallistuja saisi tästä eniten irti. Ja tämmöisen webinaarimallisen toteutustavan huomioiden ja ajateltiin, että tehdään tämmöinen esimerkkiveto. Eli tänään siis Anne ohjaa ja minä olen tämmöinen esimerkkiasiakas ja te siellä linjoilla voitte joko keskittyä seuraamaan ja kuuntelemaan tai voitte tehdä tätä tässä samaan aikaan, tätä harjoitusta sitten Annen ohjeiden mukaisesti. Ja me lähetetään kaikille tämä tallenne sekä sitten harjoitus myös kirjallisena tuossa tänään myöhemmin. Eli voitte tehdä sitä tehtävää itsenäisesti myös sitten tämänkin lähetyksen jälkeen, että jokainen voi valita sen oman tapansa tänään osallistua. Ja ihan kohta me mennään itse harjoitukseen, mutta kerrotko Anne vielä tähän väliin, että miksi just sinä olet tästä meille tänään kertomassa ja tätä harjoitusta vetämässä? Joo, mulla on siis itselläni markkinoinnin taustaa. Mä oon ollut lähes vuosikymmenen tai oikeastaan ylikin vuosikymmenen markkinoinnin alalla ja olen ollut työntekijänä ja sekä työnantajana, niin on näkemystä molemmista puolista. Oikeastaan se mun tarina valmentajaksi on ehkä aika semmoinen niin kuin pitkä, niin ihan vaan nopeasti lyhennettynä, niin mä oon itse käynyt läpi uupumuksen ja sitten tavallaan sen myötä kiinnostunut näistä aiheista ja Siperia opettaa, niin mä koen, että mä oon hyvä valmentamaan nimenomaan näissä aiheissa, mitä mä oon itse läpikäynyt myöskin. No näin se varmasti on ja tosi kiva kun olet meitä tässä tosiaan valmentavassa. Tuonne tulee tuttuun tapaan tänään polleja, mihin sitten linjoilla te voitte vastata ja chattiin voi laittaa kysymyksiä ja kommentteja ja katsotaan, miten tämä harjoitus meillä tässä etenee, että mihin väliin on hyvä niitä ottaa. Mutta nyt me oikeastaan voitaisiin mennä varmasti itse asiaan, eli aloitetaan tämä harjoitus, niin ole hyvä Anne, vie meidät matkaan. Kiitos Emmi. Joo, mä sen verran pohjustan tähän alkuun, että tosiaan kun me tehdään tämä nyt Emmin kanssa, niin mä en hirveästi ohjeista teitä muita sinne linjoille, mutta te voitte itse miettiä myös niitä samoja kysymyksiä, mitä mä esitän Emmille ja kirjoittaa toki ylös, jos haluatte. Tässä on ajatuksena siis se, että me tullaan käymään läpi tietynlaista ajatuspolkua, eli se tarkoittaa sitä, että meidän ajatukset herättää meissä jonkunnäköisiä tunteita ja tunne ohjaa meidän toimintaa ja sitten se toiminta on se, mikä tuottaa sen lopputuloksen. Eli jos meillä on epätoivottuja lopputuloksia, niin yleensä meillä on jotain häikkää siinä matkalla ennen sitä lopputulosta. Ja Emmi, me vähän etukäteen ollaan sunkaan tästä jo puhuttu, niin mikä olisi sulle tänään semmoinen aihe, mihin sä haluaisit, että tartutaan?
No, mulla on oikeastaan ehkä 2 sellaista juttua arjessa, mitkä minun työssä haastaa, ja mä mietin, että me voisin antaa ehkä meidän yleisön valita, että kumpaan tartutaan. Eli toinen on tämmöinen, että puheluiden soittamisen ja puhumisen pelko, eli jotkut sanoo sitä luurikammoksi, ja toinen on taas tämmöinen prokrastinointi ja semmoinen asioiden siirtely, kun pitäisi tehdä sitä ja tätä, mutta ei oikein ehkä tiedä, että mistä aloittaa tai miten priorisoida. Niin nyt tuolla polleissa voi käydä vastaamassa, että kumpaa lähdetään työstämään, ja otetaan hetkonen siellä ja sanottakoon, että on tosi kiva, että jos nämä sinullekin resonoi, mutta voi tosiaan miettiä tässä tätä harjoitusta myös omien haasteiden kautta ja tehdä sitten itsenäisesti siihen liittyen. Ja nyt kun pollia katson, niin tämä on aika selkeä. Joo. Ja en usko, että enää ihan hirveän montaa ääntä tarvii odottaa. Mä en tiedä, miten tuosta voisi kääntyä toisinpäin. Niin me varmaan tartutaan sitten tähän asioiden siirtelyyn, prokrastinointiin, priorisointiin. Niin mennään sillä. Joo, me lähdetään sitten sillä liikenteeseen. Niin jos me aloitetaan sitten sillä, että miten se niinku näkyy. Kerro vähän siitä, että mitä se tarkoittaa sulle. No, mulla on töissä aika pitkä semmoinen to-do-lista ja nice to-do-lista ja tee joskus, jos on ehkä aikaa. On tämmöisiä niinku erilaisia listoja ja ehkä se semmoinen, että on vaikea valita, että mistä me nyt mihin me näistä tartun nyt. Ja että mulla menee ehkä liikaa aikaa siihen, että me vähän niinku käyn sitä listaa läpi ja mietin, että mitä me nyt tekisin, kun me voisin vaan niinku ottaa jonkun ja ruveta tekemään, niin sitten se on sellaista, että no toi ja tai jos siellä olisi vaikka myöskin, että jos on joku ehkä vaikea asia, niin sitten siihen niin kuin keksii hirveästi syitä, miksei sitä tee myöskään niin kuin just nyt, että ottaa jotain muuta, mutta vähän se semmoinen, menee varmasti liikaa aikaa ja energiaa siihen, että vaan miettii, että mitä tekisi ja mitä ei tekisi vielä. Joo, aika varmaan tuttu tunne monelle muullekin, mutta mulle ainakin tunnistan hyvin, että on tuommoisia taipumuksia varmaan ihan jokaisella meistä. Mutta jos sä mietit niitä sun työlistoja, mitä sulla siellä on, niin minkälaisia tunteita ne herättää sus, kun sä rupeat niitä katsoa, niitä sun työlistoja? No varmasti ainakin vähän semmoinen, että voi vitsi, miten paljon täällä on näitä juttuja, että miten minä ikinä saan kaiken tehtyä. Ja joskus ehkä vähän sellaista, ehkä tulee myös sitä turhautumista ehkä enemmän itseen, että miksi en näitä nyt tästä vain tee. Ja sellaista, semmoinen niin kuin en tiedä, mikä se tunne on, mutta on semmoinen, että onpa näitä nyt, niin kuin, että vähän semmoinen tuskanen ja turhautunut ja vähän semmoinen, niin kuin, en tiedä epämääräinen, mutta epävarma voisiko olla myöskin. Et ehkä vähän sellainen, että mä oon vähän epävarma, että pystynkö minä myöskään itse päättämään, että mikä näistä olisi nyt tärkein. Et sellainen, että voiko joku muu tulisi ja kertoisi, että ota toi. No miten sä koet, että se näkyy siinä sun toiminnassa sitten se sun fiilis? No varmaan vähän sellaisena, no se turhautuminen niin kuin näkyy varmaan ainakin sitten, että just kun ei oikein saa tartuttua mihinkään, niin tulee ehkä vähän levoton olo ja semmoinen, että sitten rupeaa vähän niin kuin moittii itseään, että kun minä nyt olen näin huono, enkä saa näitä, niin kuin, en saa aikaiseksi tai en saa aloitettua, niin tällaista. Mikä se sinun kysymys oli? Kerro vielä uudestaan. Että minkälaista se sun toiminta on? Niin, miten sä toimit siinä kohtaa? Miten minä toimin siinä kohtaa? Usein keksin jonkun ihan toisen asian listan ulkopuolelta, mitä rupean tekemään.
Et siinä on myös hyvä, että kun en näistä osaa valita, niin niin se yksi juttu piti tehdä. No, eteen sen. Ettei se on sitten joku ehkä niin uusi juttu, mikä ei ole vielä päässyt jos koko listalle tai muuten, niin keksin jotain muuta. Tähän olisi tosi mielenkiintoista tietää, että kuinka moni muu tekee tätä, koska mä tunnistan tämänkin hyvin vahvasti monesta tilanteesta. Joo, ja ehkä se näkyy tavallaan myös ihan vaikka arjessa, että kun pitäisi siivota, niin sitten keksii, että ei kun mä järjestelen tämän yhden laatikon. Et se on nyt mun tosi tärkeä juttu. Kyllä. Niin, Joo. kyllä. No, mä en tiedä tarviiko mun kysyä, mutta minkälainen on lopputulos sitten tämän sun tunteen toiminnan jälkeen? Se lista ei hirveästi lyhene. Et se on ehkä se, että en ehkä haluakaan, että maailma tulee ikinä valmiiksi, mutta kyllä se lista voisi joskus sieltä vähän niin kuin lyhentyä ja saada niitä juttuja tehtyä. Niin se lopputulos on varmasti myös sellainen, että siinä ajassa olisi voinut tehdä paljon enemmänkin tai paremmin tai jotenkin, että ei kyllä varmasti ole sit se työteho ollut ihan paras ja niin kuin aikaansaamista ei ole niin paljon, ei ole saanut niin paljon kyllä sitten aikaa. No jos sä nyt mietit, sä tiedostat nämä kaikki asiat ja sä mietit sitä tavallaan, että miten se sieltä muodostuu se sun polku, niin mikä siinä sun mielestä pitäisi muuttua, jotta se lopputulos olisi erilainen? Mun ei pitäisi ehkä ajatella niin paljon ja niin kuin miettiä, että kun me katson sitä listaa, niin me rupean varmaan mielessäni jo vähän niin kuin tekemään, miettiä, että mitä toi vaatii, mutta sitten me katson, mitäs toi, että niin kuin ei tekisi sitä sellaista, onko se esityötä tai jotain, niin kuin, että menisi vaan suoraan niin kuin chup, eikä tekisi sitä sellaista jahkailua ja semmoista. Mitä sä ajattelet, että auttaisi sua siihen, että se jahkailu jäisi vähemmälle? No, jotenkin ajattelen, että minun pitäisi nyt muuttua ja minun täytyisi olla tomerampi, tarttuvampi, jotenkin niin kuin, ehkä se tulee vähän semmoisen itse moittimisen kautta, että minä olen vääränlainen, niin nyt minun pitäisi ruveta tekemään eri tavalla. Tai tämmöinen ajatus ainakin tulee. No, jos sä mietit sen sijaan, että sä moitit itseäsi, niin mikä auttaisi sua? Millaista tavallaan apua tai työkalua tai mitä tahansa, niin mitä sä ajattelet, että millaisesta voisi olla hyötyä siihen? No minä olen ehkä ihmisenä myös aika järjestelmällinen, minä tykkään just näistä listoista, niin en tiedä, pitäisikö vaikka ottaa aina vaikka viikon alkuun semmoinen, että nyt sinulla on puoli tuntia aikaa käydä listaa läpi ja merkata vaikka, että nämä 5 asiaa teet ainakin. Tai jonkun semmoisen, että mä ottaisin niin kuin tietoisesti hetken sille, että minä prokrastinoin ja siirtelen ja niin kuin tavallaan että merkkailen, että mikä olisi niin kuin tärkeää, että teen sitä. Nyt minulla olisi lupaa tehdä sitä sellaista esityötä ja vertailua. Nyt on se hetki sille ja sen jälkeen niin kuin minä olisin merkannut vaikka sinne, että tiistaina tämä ja keskiviikkona tämä, niin sitten kun tiistai tulee, niin minä silleen, no minä tartun tähän, minkä minä olen nyt merkannut, että nyt tekisin. Et ainakin joku tämmöinen, ihanaa olisi, kun joku muu tulisi ja merkkaisi, mutta se ei ehkä ole niin mahdollista. No, mutta jos sä mietit, että joku muu merkkaisi ne, niin miltä se sitten tuntuisi, kun siellä olisi se sun to-do-lista ja se olisikin ihan väärässä järjestyksessä? Hyvä huomio. Sitten me rupeisin miettimään, että no miten minä voisin näitä muokata silleen, että se ei harmistu se, kuka nämä on jo merkannut. Niin joo, tuntuisi sen siltä, että no onko nämä nyt minun mielestäni sitten oikeassa järjestyksessä kuitenkaan.
Mm. Jos palataan vielä siihen järjestelyyn ja siihen tavallaan ehkä voisi niin kuin miettiä, että jollain tavalla on kyse myös ajanhallinnasta, niin onko koskaan tutustunut mihinkään erilaisiin tämmöisiin niin kuin ajanhallinta niin sanottuihin työkaluihin, to-do-lista eri muotoihin tai mihinkään tämmöisiin? En varmaankaan ole. Ei nyt kuulosta jotenkin tutulta. Joo. Onko nyt kun sä kuulet tällaisen, niin mitä sä ajattelet, että voisiko siitä olla sulle apua? Varmasti nyt tulee just semmoinen, että oi, kerro, näytä millainen se on. Että niin kuin, joo, ehdottomasti, että jos on olemassa vähän niin kuin valmiita apuja, työkaluja, teorioita, käytännön jotain juttuja, niin kyllä olen niin kuin kiinnostunut. Joo, niitähän on niitä erilaisia semmoisia ajanhallinnan ja to-do-listojen järjestelemisen semmoisia erilaisia nelikenttäkaavioita sun muita, mutta ehkä lähinnä just se, mitä ehkä voisi miettiä, on, että varaa niihin päiviin myös aikaa semmoiselle tavallaan yllättävälle työtehtävälle myöskin, että sitten, että jos se lähtee priorisoimaan niitä omia töitään, niin ei käy sitten niin, että jos tapahtuukin jotain yllättävää, niin sitten on ihan ihmeissään. Mutta tämä on ihan vaan ajatus, ei ole mikään, niin kuin, että teen näin, mutta tuli mieleen tässä kohtaa. Joo, toi on itse asiassa tosi hyvä huomio. Jotenkin tuntuu ehkä, että varsinkin myös ehkä aiemmissa töissä ja aiemmissa elämässä, kun on tosi paljon ollut ehkä enemmän sitä ad hocia, niin silloin huomasi sen, että kun olit vaikka vähän jo suunnitellut, että tiistaina teen tuon ja keskiviikkona tuon, niin ne saattoi heittää ihan häränpyllyä, koska sieltä tulikin joku oikeasti tärkeä ad hoc, niin toi on itse asiassa älyttömän hyvä pointti, että siellä pitää olla varattu aikaa myös niille niin kuin, ad hoceille. Että tosi hyvä huomio, että kalenteri ei välttämättä ikinä mene ihan täysin silleen, niin kuin on sen suunnitellut meidän alalla. Ja välttämättä muuallakaan, mutta... Niin ja elämä ylipäätään ei mene ihan niin kuin me ajatellaan. Niin, totta, sekin. Joo. No jos sä nyt mietit, että sulla on sellaisia työkaluja ehkä mahdollisesti, tai sä ilmeisesti ainakin kiinnostuit, että sä tutustut Kyllä. niihin, niin mitä se herättää, millaisia ajatuksia tavallaan siihen uudestaan nyt, kun lähdetään sieltä, että on paljon listalla työtä ja sitä pitää tehdä? No nyt tuli semmoinen ehkä innostunut fiilis, että okei, jes, tähän voisi saada ehkä apua. Ja joku muu on saattanut jo ratkaista tämän asian minun puolesta. Niin nyt tuli semmoinen jotenkin oivaltava, että no niin, annappa minulle se työkalu, niin mä rupean tekemään töitä. Tai jotenkin, että me on myös semmoinen vähän, että me saatan myös innostua kovastikin. Ja huomaan, että se saattaa myös joskus hankaloittaa vaikka sitten sitä asioiden tekemistä, kun tulee just joku uusi juttu. Ja mä oon sille, että vitsi, toi kuulostaa ihan superkivalta. Me haluan tehdä sen heti, vaikka se ei olisi kauhean tärkeä vielä. Niin into vie mennessään. Joo. Me ollaan nyt tässä käyty läpi sitä, että mitä siitä voisi muuttaa siinä sun matkalla, siinä toiminnassa, lopputuloksen suhteen, niin jos sä mietit nyt sitä ajatuspolkua, niin minkälainen se sun muokattu ajatuspolku voisi olla? Eli se, että missä se lopputulos on se, että sulla tulee ne hommat tehtyä ja sä et soimaa itseäsi. No varmaan siis, onko se sitä ajatuspolkua siis, että jos lähdetään siitä, että käytän tällaisia työkaluja ja apuna, että olen nostanut käden pystyyn, että minä tarvitsen apua ja sitten olen sitä saanut, niin ehkä siitä tulee enemmän semmoinen, että minä onnistun ja minä pystyn ja on ihana saada aina to-do-listalta semmoinen check mark, done, että niitä tulee enemmän, niin varmaan se kokisin enemmän sitten onnistumisen tunnetta, mikä innostaa tietysti tekemään sit lisää ja näin, että se ei
ehkä lähde niin sille vitkutteluasteelle. Että ainakin jos ottaisi semmoisen hetken, vaikka sitten viikoittain tai miten olisikaan hyvä, että nyt niin kuin järjestelee sitä työkalua tai miten sitä sitten niin kuin käytetäänkään. Niin että se olisi vähän jäsennellympää, organisoidumpaa, se etenisi mukavammin. Kyllä. Minkälainen tunne sulla tulee nyt, kun sä puhut läpi tuossa? No aika kiva. Ei ehkä ole alussa, myös tuntuu, että mä olin semmoinen, että kun minulla on nyt tällainen juttu ja nyt mä oon silleen, että no niin, minulla on nyt tämmöinen työkalu ja minä teen. Niin jotenkin semmoinen kykeneväisempi ehkä ja semmoinen olo, että on mahdollista, että vaikka olisin niin kuin aina ajatellut sille, että minä olen vähän ihmisenä semmoinen, että tulee vitkuteltua ja siirreltyä ja kaikkea, niin on mahdollista ehkä muuttua tai jollain työkalulla saada apua sit siihen, että minun ei välttämättä tarvitse ihmisenä niin muuttua, mutta että me saan jonkun avun siihen käytännön tekemiseen, mikä sitten auttaa niiden listojen hallintaa ja töiden tekemistä. Joo, ja tosi hyvä pointti, että sä nostit ton ihmisenä muuttumisen, koska aika harvoin se oikeasti on niin, että meidän täytyy ihmisenä muuttua. Totta kai meistä tapahtuu koko ajan jonkunnäköistä muutosta, se on itsestään selvää. Mutta se, että mitä me pystytään muuttamaan ja mitä meidän niin kuin kannattaa muuttaa, on se, että mitä me ajatellaan asioista, miten me suhtaudutaan asioihin ja minkälaisia tavallaan mihin asioihin me lähdetään mukaan. Tarkoitan siis sitä, että lähdetäänkö me mukaan siihen, että me ollaan huonoja ja inhottavia ja rumia ja saamattomia ja mitä kaikkea. Vai lähdetäänkö me ennemmin sit siihen, että okei, mulla on ongelma, mutta mä tiedän, että mä voin vaikuttaa tähän tai mä tiedän, että tähän varmasti on joku ratkaisu. Että sitten vaan lähtee etsiä sitä ratkaisua. Ja myös sitten tavallaan se, että me uskalletaan sanoa, että hei, nyt mä en niinku, tämä ei pysy mulla hanskassa, että tähän mä tarvitsen jonkun jutun. Että ainakin itselläni niin se tavallaan se kaikkein tavallaan isoin asia oli siinä uupumuksen kohdalla se, että mä vihdoin ja viimein uskalsin sanoa, että nyt mä tarvitsen apua, koska mä häpesin ihan hirveästi sitä, että mä olin siinä tilanteessa, että mä mukaan uuvun, että mä en ole se tyyppi, joka uupuu. Niin mä tosi pitkään niin kuin taistelin kaikkea vastaan itsekseni ja kaikkea, mutta sitten siinä kohtaa, kun mä uskalsin pyytää apua, niin okei, ensin kaikki romahti, mutta sitten sen jälkeen se lähti sieltä taas niin kuin kasautumaan. Ja on ollut ihana niin kuin löytää tavallaan myöskin sitä semmoista tiettyä vanhaa Annea sieltä, että on just sitä, että niin kuin, tässä on ongelma, mä haluan ratkaista sen, eikä niin, että ongelma, ei vitsi, mä hoidan tämän sitten joskus, kun mulla on aikaa. Kyllä. Eli ihmisenä älä ikinä muutu. Kiitos. Ei muututa, me ollaan kaikki aivan ihania juuri tällaisena kuin olemme, mutta toi on kyllä tosi hyvä huomio. Siis avun pyytäminen on maailman vaikeinta. Niin. Et se tuntuu siltä, että nyt minä olen niin kuin epäonnistunut, koska joudun pyytämään apua. Mikä on kyllä ihan pöhköä, koska silloinhan sinä olet vielä hereillä ja sinä niin kuin tajuat, että me en nyt pysty johonkin tai me tarvin tuossa jeesiä, niin sehän on niin kuin hyvä asia myöntää. Niin. Kyllä. Ja siis mun mielestä se on ihan äärettömän rohkeata, koska kaikki ajattelee, että no, kaikki muut osaa nämä, ei kukaan muu tarvitse mitään apua. Että miksi mä nyt tarvitsen yhtäkkiä apua, että mitäköhän muutkin ajattelee, kun mä sanon, että mä en osaa. Just näin. Toi, mitä muut ajattelee, on kyllä niin kuin usein itsellekin kummituksena tuossa olkapäällä, että mitä noi nyt niin kuin ajattelee siitä, että me en onnistu tuossa tai tarvin apua tässä tai myönnän, että meni mönkään. Niin. Ja ehkä myös johonkin tällaisiin niin kuin uusien asioidenkin kokeiluun. Että niin kuin hirmu helppo on tehdä silleen, niin kuin joku opettaa, että teen näin. Ja
joskus voisi olla ihan tosi niin kuin itselleen vaikka paremmin toimiva, että tekisi jotain vähän eri tavalla, mutta ei uskalla lähteä kokeilemaan, kun miettii, että mitä noikin ajattelee. Että ne on tehnyt tälleen 5 vuotta ja nyt minä tuun tänne ja sanon, että tehdäänkö tälleen toisella tavalla. Että kukapa se minä olen sanomaan, kun noilla on jo se osaaminen ja tieto 5 vuotta ollut, että kannattaa tehdä tolleen. Niin myös pelkää sitä, että mitä noi ajattelee, jos minä kokeilen jotain muuta. Vaikka se toisen kokeileminen niin kuin saattaa olla just se avain onneen ja sinun onnistumiseen. Tämä lähti nyt tosi erikoisille poluille, mutta tällaiset ajatukset nyt halusi tulla ulos, niin ne nyt sanoin. Joo. Joo. Ja tämä on toisaaltaan niin kuin se hienous mun mielestä näissä valmentamisjutuissa, koska yleensä lähdetään jostain liikkeelle ja voidaan päätyä jonnekin ihan muualle. Varsinkin tälleen niin kuin kahden kesken, kun ollaan tässä. Niin mutta joo, siis tosi hienoja oivalluksia ja mua vähän kuumottaa toi meidän aika, niin mä tässä kohtaa kysyn nyt, että onko sulla jotain kysyttävää vielä tähän liittyen tai haluatko sä jakaa, että millaisia oivalluksia sä sait tai miltä susta tuntui tää? Joo, siis mulla on semmoinen ehkä yllättävän hämmentynyt. Mä luulin, että mä tiedän, mihin mä tuun. Ja nyt mulla on semmoinen, että okei, voi vähän semmoinen, että mä en oikein tiedä, mitä mä niin sanon. Mun tekisi meillä vähän halata sinusta, mun tekisi meillä halata itteen ja Marikaa tossa ja jotenkin semmoinen. Kyllä täällä lamppuja niin kuin sytty ja se vähän, että nyt pitää pikkuisen sulatella tätä aamua. Joo, mutta ihana. Yllätyin ehkä tästä, niin kuin, että mihin just tämä, me lähdetään tosta ja me päädytään tonne. Niin. Ja kuulokkeetkin lähtee matkoihin, kun on niin wow. Joo, kyllä. Ihana kuulla. Tosi ihana kuulla, että sulla jäi semmoinen hyvä fiilis kuitenkin. No kyllä jäi. Mites Marika? Sä oot kuunnellut meidän keskustelua, mitä ajatuksia sinulla on? No täällä hymyilin kanssa tälle teidän kahdenkeskiselle keskustelulle, mistä tuntuu, että moni meistä on tänä aamuna saanut tosi paljon. Chatissa lähetetään teille paljon tsemppiä ja ihan äärettömän paljon kiitoksia, että tätä käytiin tässä läpi. Kauhean moni samaistui näihin haasteisiin ja tuolla on todella mielenkiintoista keskustelua luterilaisesta työmoraalista ja elefanttien pilkkomisesta ja kauniita sanoja siihen, että vitkuttelu joskus on myös sitä ajatusjumppaa, jota ajatustyöläisen tarvitsee tehdä ennen kuin lähdetään niihin isoihin asioiden pilkkomisiin siinä työpöydällä. Niin tätähän oltaisiin voitu jatkaa ja ottaa eri teemoja esille lisääkin, joten kiitos Emmi heittäytymisestä ja superohjauksesta. Anne, sulle tätä on ollut kiva tässä kuunnella. Mulla on ilo huikata, että mitä tapahtuu ensi viikolla, mutta jääkää hetkeksi toki vielä linjoille, koska Annella on teille tosi mielenkiintoista kerrottavaa. Ensi viikolla meillä on täällä Eija Kerlander Bängeristä mukana. Teemana on, kuinka rakennat kaupallisesti menestyvän viraali-ilmiön yhdessä Gen Z:n kanssa. Kuullaan case Smoothieskin ja lisäksi Eijalta vinkkejä siihen, että miten tuosta caseista voi jokainen brändi ottaa itsellensä vinkit jatkoon. Nyt minä hiljenen ja haluan kuulla, mitä teillä on vielä sanottavaa. No ainakin ehkä se voidaan vielä tässä sanoa, että siis Annehan etsii nyt pilottiasiakkaita, oli tämä sana, markkinoinnin yrityksistä etenkin, että tuosta voi nyt puukata tuommoisen maksuttoman työhyvinvointipuhelun ja kuulla tästä lisää, niin se on, nyt on semmoinen fiilis, että haluan suositella tätä, että oli kyllä ihan mahtavaa. Ja tämä oli tosi kiva aamu. Meikään hirveästi nyt tuota chattia itse asiassa seurannut, mitä yleensä tulee seurattua. Nyt meni ajatukset hyvin paljon tähän, että ihanaa, että nyt sieltä näen sydämeä ja taputuksia ja muuta, että tämä varmasti, tai toivon ainakin, että tämmöisillä linjoilla on ollut yhtä ihana ja oivalluttava kuin tässä hetkessä. Mikä Anne sinulla on sellainen, millaisia haluaisit nyt lähettää meidän ihmiset jatkamaan tätä päivää? No mä haluaisin lähettää ensinnäkin jatkamaan päivää niin, että muistakaa, että te pystytte tosi paljon vaikuttamaan itse asioihin ja että semmoinen itse myötätunto
lempeys, niin se ei ole ollenkaan pahasta. Se ei tarkoita, että te olette laiskoja tai te vetelehditte, vaan te kuuntelette itseänne ja osoitatte itsellenne myös sitä, että te olette tärkeitä. Tämä on tosi hyvä tiivistys tähän loppuun. Kiitos ihan älyttömän paljon Anne sinulle, että olit tässä, ja kiitos kaikille linjoilla olijoille mukana elämisestä ja olemisesta, ja nähdään toivottavasti tosiaan ensi viikolla. Ja laittakaa vielä, kohta lähtee toi EVS-kysely, niin sinne palautetta, että miltä tämä aamu tuntuu. Kiitos. Kiitos kaikille. Iloa päivään. Nähdään ensi viikolla. Moi moi. Kiitos. Moi.